Lempeän harjoittelun toimintatapa. Tässä on hyvä esimerkki, ehkäpä tärkein kehoälyharjoittelun toimintatavoista. Tai ainakin yksi tärkeimmistä. Lempeän harjoittelun toimintatapa. Ydinasiat on kirjoitettu tähän. Kaikki harjoitukset, kehoälyharjoitukset tehdään aina mahdollisimman lempeästi, mahdollisimman pehmeästi ja mahdollisimman rennosti. Ja niiden lisäksi, tadaa, erittäin tärkeää, riittävän kevyesti. Se on hyvin tärkeä juttu tehdä sellaisia harjoituksia, joissa mieli ja keho toimii yhdessä, ne pitää tehdä kevyesti. Lempeän harjoittelun toimintatavassa, sen lisäksi, että tehdään mahdollisimman lempeästi, pehmeästi, rennosti, riittävän kevyesti, tiedostetaan koko ajan, että kaikki harjoitukset tuntuu aidosti hyvältä. Niistä pitää tulla hyvä olo. Jos harjoittelu tuntuu tuskaselta, sattuu tai tulee pakkosuorittajan mieli, mä haluan tehdä vähän enemmän, silloin on jotain pielessä. Kehoälykkyytesi on silloin poissa. Hyvä ihminen, palauta se. Funtsi nämä asiat läpi. Ne voi jo vaikka opetella loruna mieleen. Teenkö riittävän kevyesti, mahdollisimman rennosti, lempeästi, pehmeästi. Kehoälyn toimintatavat. Niiden tarkoitus on, että kehoälyä harjoitteleva henkilö pystyy olemaan parhaalla mahdollisella tavalla selvillä siitä voimaannuttavasta prosessista, jota sanotaan kehoälyprosessiksi. Hän pystyy seuraamaan, että tehdessään niitä fyysisiä, psykofyysisiä kehoälyharjoituksia, hänen voimaannuttava kehoälyprosessinsa aktivoituu parhaalla mahdollisella tavalla. Sen takia niitä kannattaa ikään kuin tutkia ja opetella suhteellisen tarkasti. Kun alat harjoitella aktiivisesti kehoälyä, perehdy siis kehoälyn harjoittelutapoihin. Ne on oleellinen asia siinä prosessissa. Nyt mä käyn läpi vielä lopuksi yhden tyypillisen asian, joka osoittaa, että kehoälyharjoittelu ja kehoälyharjoittelun toimintatavat on poikkeavia suurimmasta osasta länsimaista liikuntakulttuuriajattelua. Ihan suoraan. Tämä on helppo, hyvä esimerkki. Tiedätte tämmöisen hokeman. No pain, no gain. Kehoälyn kannalta me voitaisiin ihan suoraan sanoa, että se tarkoittaa samaa kuin no brain. Ei ole ihan kaikki kotona, jos luulee, että rääkkäämällä itseään mieli ja keho pystyisi toimimaan hyvin yhdessä. Jos sanoo, että tähän vaan voi vetää sitä näin. Raksit päällä. Tämä ei ole kehoälykkään ajattelua. Suorastaan se on idiootin homma. Fiksu, älykäs, kehoälykäs ihminen tietää sen, mitä opetin juuri äsken lempeän harjoittelun periaatteessa. Silloin, jos haluaa oikeasti voida hyvin, niin mielen ja kehon välistä kommunikointia kannattaa arvostaa. Se tarkoittaa, että terveys saa oikeasti mahdollisuuden toteutua. Tämä on oikeasti vakava asia, vaikka se on myös iloinen asia. Koska jos sen tajuaa, on jo pitkällä. Sitten ei tarvitse muuta kuin ruveta tekemään kehoälyharjoituksia. No niin, äskeinen oli fiksua puhetta. Minä olen kehoeetikko Tapio Sippoin, kehoälyharjoittelun ja terveysmeditaation kehittäjä. Lisää voit lukea blogistani kehoeetikko.blogspot.com ja kotisivuiltani sippoin.fi.